No niin, aivan mahtava asia, että näin isolla joukolla ollaan kiinnostuneita tämän kokoluokan yritysten johtamisesta. Se on kohtuullisen ainutlaatuista Suomessa tähän mennessä. Minun ei varmaan hirveästi tarvitse kertoa, mitä me teemme. Yrityksemme nimi kertoo sen kohtuullisen selväsanaisesti suomen kielellä ja olemme siitä varsin ylpeitä, että se on näin selvä. No niin, eli ajattelin tässä niin kuin ikään kuin asettua peilin eteen samalla lailla kuin Markokin tuossa mainitsi avauspuheessa, että tämä tuntuu niin kuin monella lailla jotenkin koskettavalta tämä tutkimus myös siitä johtuen, että löydän itseni ihan samasta tilanteesta kuin nämä kohderyhmän ihmiset, joita tässä nyt tutkitaan. Eli siinä mielessä on hyvin myös niin kuin henkilökohtainen kiinnostus ja ote tähän asiaan. Sen lisäksi, että meidän otantahan on noin 7000 suomalaista tätä koko luokkaa olevaa yritystä, joiden kanssa on tehty vuosien varrella juuri tätä nyt fokuksessa olevaa työtä. Mitä se on se kilpailuetua tuova johtaminen kaiken kaikkiaan? Se on aika laaja kysymys. Täällä on muutamia pointteja noussut nyt tähän mennessä, hienoja pointteja esille liittyen globalisaatioon, digitalisaatioon, toimintaympäristön muutoksiin, kaiken kaikkiaan. Mitä kaikkea se on? Hahmotetaanko me se johtajana? Mitä on ne perusasiat, mitä on ne ajankohtaiset uudet mausteet siinä kulloinkin? Mikä tulee ulkopuolelta, mikä tulee meidän yrityksen tilanteesta, joka taas vaatii meiltä erilaista osaamista eri tilanteissa. No entäs sitten ne henkilökohtaiset vahvuuteni? Meillä on kaikilla ihan persoonasta lähtien jotakin vahvuuksia, jotka tukee meidän menestymistä johtajana. Mutta sitten on liuta asioita, jotka on sitä ammattimaista osaamista. Miten mä näitä näen niin kuin erilleen? Mikä minussa tukee sitä ammattimaista johtamista? Mitä on ehkä ne kolikon toiset puolet, joita kompurointimahdollisuuksia mun pitäisi oppia tunnistamaan ehkä vähän paremmin? Mutta vahvuuksien tunnistaminen on tärkeintä. Niillä me porskutetaan jos jollakin. Mutta sitten se, että mitä mä haluan oppia lisää? Kuinka moni toimitusjohtaja on miettinyt sitä ihan oikeasti peili edessä? Mitä mun tarvii oppia lisää? Sä yritit googlettaa sitä asiaa ja kumma kyllä siihen ei tullut paljon vastauksia. Se on meille hyvin tuttua, että Google ei kauheasti auta tässä meidän liiketoiminnassa. Joo. Mitä delegoin ja vastuutan jo toisille, tullut tänään tässä jo esille. Se on todella iso kysymys sen ajankäytön näkökulmasta. Ja se on niin kuin ihan se punainen lanka meidän toiminnassa siellä asiakkaiden kanssa, kun valmennusohjelmia pyöritämme. Niin kuin sanoin vasta, niillä vahvuuksilla me porskutamme, niin miten mä oikeasti opin käyttää niitä mun omia vahvuuksia entistä tehokkaammin tämän omistamani liiketoiminnan menestykseksi? Vai käykö niin, että asetun jopa pullonkaulaksi yrityksen etenemiselle? Eli pidän siinä oman peukaloni alla niitä asioita, jotka joku muu hoitaisi paljon näppärämmin meidän yrityksessä. Ups. No niin. Eli peilin edessä tarkennusta, miten toimitusjohtajat nyt sitten vastasivat näihin kysymyksiin. Mä oon tuolta punaisella ympyröinyt ne asiat, jotka toimitusjohtajat tunnistivat heikommiksi alueiksi osaamisrepertuaarissaan. Ja siellähän lähdetään liikkeelle näistä jo esityksissä tutuksi tulleista kysymyksistä. Selkeä suunta, strategia, ei mieluista aluetta. Ihmiset toimimaan yhteisen suuntaan, se on sitä strategian jalkauttamista, joka on vähintään yhtä vaikeaa. Selkeät prosessit, systemaattinen toiminta, vielä vaikeampaa. Sitten siellä oli tommosia minun havaintoja ja vähän huolenaiheita liittyen tähän strategian toteuttamiseen. Kehitystarpeiden hakeminen ja hyväksyminen, sitä ei ole tuolla numeroksi nostettu tuonne käppyrälle. Se löytyi kohtuu alhaalta myös. Liittyy ihan keskeisesti strategian toteuttamiseen ja yleensä strategiseen ajatteluun. Mitä se muuta on se strategia ja sen toteuttaminen, kun niiden tärkeiden kriittisten asioiden tunnistamista ja niiden systemaattista tekemistä. Joku voi sanoa, että puurtamista, joku voi sanoa, että
määrätietoista kunnianhimoista tekemistä. Se voi valita, kummin siihen suhtautuu. Ja sitten toinen mun huolenaihe on tuolla, kun puhuttiin siitä kokeilevan kulttuurin kaipauksesta. Hirveän vähälle huomiolle missään vastauksessa hallituksen johtoryhmän tai itse toimitusjohtajan vastauksessa nousi ihmisten aktivointi uuden oppimiseen. Se on ihan sitä juurikin, että miten me saadaan ihmiset niin kuin innostumaan ja kokeilemaan, onnistumaan uusista asioista, ottamaan riskiä, yleensä janoamaan sitä uuden oppimista. Miten me sitä vauhditettaisiin? No sitten niitä hyvällä tolalla olevia asioita. Sovitusta asioista pidetään kiinni, asiakkaisiin keskitytään niin kuin tuossa äskeisessä, aikaa vietetään siellä, kun me osattaisiin käyttää se siellä opittu asia sitten enemmän sen liiketoiminnan kehittämiseksi vielä. Mentäisiin sinne kehitystarpeiden hakemiseen, sen pöydän ääreen ja sen otsikon alle, sen jälkeen kun mulla on oltu se 2 päivää niiden asiakkaiden kanssa. Mitä mä opin siellä mun tulevaisuudesta ja tarpeista. Näin. Tässä sitten vielä lisää noita positiivisia huumorintaju, hyvän tuulisesti innostavan ilmapiirin luominen on semmoinen leimallinen piirre. Meillä on ihan mahtavat asiakkaat. Että voitte niinku kuvitella, että me viihdymme asiakkaiden kanssa, koska sillä todella niinku tuntuu tuo asia. Nopeat päätökset, heti toimeen paneminen ja ongelmiin tarttuminen ja ratkominen. Tuossa mä kiinnittäisin huomiota siihen, että joo, siinä ollaan tosi hyviä, siitä tulee draivin tunne arkeen. Mutta verrattuna siihen, että me oltaisiin vähän parempia kehitystarpeiden hakemisessa ja hyväksymisessä. Eli te huomaatte tässä semmoisen aikaperspektiivieron. Jos me satsataan kehitystarpeiden hakemiseen, hyväksytään ne aidosti ja lähdetään miettimään toimenpiteet ja välitavoitteet ja organisoidaan, delegoidaan ja ollaan sitoutuneita ja innostuneita niistä asioista, niin me ennakoidaan asioita ja niitä tulipaloja ja niitä ongelmia ei ehdi tulla niin paljon. Ja se on semmoinen peilin katsomisen paikka meille niin kuin johtajina, että hei, mistä se mun hyvä olo siellä työpäivässä tulee? Tuleeko se siitä, että jes, sain taas kaikki tänä päivänä syttyneet tulipalot sammutettua? Hikisinä tuli, mutta taas pystyttiin. Vai osataanko me tykätä myös siitä vähän rauhallisemmasta hetkestä, kun tuntuu, että me nautitaan tässä niistä tuloksista, kun me panostettiin näihin yhdessä rauhassa aikaa jossakin vaiheessa. No niin, eli kumpi on tärkeämpi, suunta vai vauhti? Voitte sitä itse mielessänne pohtia, että kumpiko on. Eli liittyy juuri tuohon äskeiseen, että kumpaa me ylläpidetään, kumpaa me priorisoidaan siellä arjessa ihmisten kanssa. Okei, tuossa, no nyt tämä ei tottele. Nyt. No niin. Kaiken kaikkiaan näytti siltä, se graafi mulla puuttuu tuosta. Kaiken kaikkiaan näytti siltä, että johtoryhmän hallitus piti toimitusjohtajan osaamista kaiken kaikkiaan vähän matalammalla tasolla kuin toimitusjohtaja itse. Mutta tässä on sitten erikseen vielä hallituksen ja johtoryhmän näkemys siitä, että mitä on ne ihan kriittiset kysymykset, jotta näistä tulevaisuuden tilanteista selvitään ja niissä haasteissa pärjätään. Ja edelleen strategiaa ollaan vailla. Kykyä saada ihmiset yhteen suuntaan kulkemaan, selkeitä prosesseja kaivataan, delegointikykyä, toiminnan määrätietoisuutta, asiakkaisiin keskittymistä, kykyä luotsata kasvu-uralle, ihmisten innostamista. Ja siellä ollaan kohtuullisen samanmielisiä. Mutta sitten edelleenkin mua huolestuttaa, kuka huolehtii siitä uudistumisesta. Ja vähän niin kuin tuossa äskeisessäkin puheenvuorossa se, että onko siellä hallituksessa varmasti aina sitten myöskään riittävä näkemys siihen, että mitä nyt tarvitaan ja osaavatko he haastaa sitä toimitusjohtajaa oikealla lailla siihen, että se riittävä uudistuminen myös tapahtuu siellä ja oikeassa tahdissa. No niin. Tämän on Laatikkolegio alun perin piirtänyt, ei suinkaan mikään konsultti, niin kuin epäilette,
pitkän liikkeenjohdon uran pienestä autotalliyrityksestä nykyisin pörssilistalle päätyneen Bittium Oyj:n perustajayrittäjä Veikko Hulkko, ja hän on tämän isossa seminaarissa piirtänyt flappitaululla ja väliajalla tuonut mulle, että sä teet näiden asioiden kanssa nykyään töitä. Hän on jo vähän tässä nyt hiljentelemässä. Minä valtuutan sinut jatkamaan näiden asioiden esillä pitämistä. Ja minä olen luvannut näin. Eli se pääviesti, että mistä on pula sekä pienissä että isoissa yrityksissä, Veikon viesti on se, että enemmän pitäisi tehdä päätöksiä. Me tarvitaan niitä hetkiä, että on niitä sinisiä ajatuksia ja tämmöisiä tilanteita, mistä jää jotakin mieleen, että hei, tuo oli pointti, tuohon täytyy palata, mutta tuleeko palattua? Eli oman porukan kanssa, hallituksen kanssa, johtoryhmän kanssa tunnistaa niitä asioita, joiden kohdalle oikeasti pysäytetään ja tehdään päätöstä. Tämä on meidän kannalta tärkeää, mitä me lähdetään tekemään, mitä me lähdetään tavoittelemaan ja mitä me tästä voidaan sitten oppia, mitä me vakiinnutetaan, mitä me hylätään ja sitä pyörittää sitten koko ajan. Isoissa ja pienissä asioissa ei ole kamalan monimutkaista, kun tässä kaivattiin sitä yksinkertaisuutta. Me voidaan panna iso osa niistä kaavioista ja häkyröistä pois ja valita ne, mitkä oikeasti on niin kuin monikäyttöisiä työkaluja. Tulevaisuuden toimitusjohtaja. Hyvät kriteerit saatiin tässä tutkimuksessa sille, ja minä näen sen niin, että siellä kaivattiin toimitusjohtajaa, joka osaa taitavalla tavalla yhdistää sen liiketoiminnan tavoitteet ja ihmisten näkökulman. Ja sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että niitä strategioita, toimintasuunnitelmia, arvomääritelmiä, prosessikuvauksia, mittareiden tunnistamisia ei tehdä niin kuin dokumentteja dokumenttien vuoksi, koska ne kuuluu olla hyvin johdetuissa, ammattimaisesti johdetuissa yrityksissä. Vaan ne tehdään siksi ja siinä laajuudessa, että ne toimii oikeasti tuon oikean puolen niin kuin vauhdittamiseksi, koska siellähän se työ tehdään. Ihmiset saadaan uskomaan oikeasti, että on tärkeää, mitä meidän yrityksessä tehdään. Selkeytetään, autetaan heitä ymmärtämään, että minkälaista on se meidän yrityksen järkevä toiminta, jotta me voidaan tehdä mahdollisimman hyvää palvelua, tuotetta, mitä se onkin, asiakkaan tyytyväisenä pitämiseksi ja meidän oman motivaation säilyttämiseksi, työn imun kokemiseksi, kehittymisen tarpeen tuntemiseksi ja näin edespäin. Ollaan loppuviimein siellä ihan tapojen ja rutiinien tasolla. Yrittäjät ei keskimäärin tykkää rutiineista. Ja siksi heillä on sellainen ajatus, että ei muutkaan voi tykätä rutiineista. Ja siksi muun muassa ei panosteta niiden prosessien kehittämiseen ja sen laadukkaan työn hiomiseen. Kuka siitä voi tykätä? Siksi meillä täytyykin olla työnjako siellä yrityksessä. Meillä on siellä myös ihmisiä, jotka tykkää tehdä päivästä toiseen tosi hyvin töitä, ja siitä meidän yritys yleensä sitten elää, kun se onnistuu hyvällä yhteistyöllä. Kuka on näillä kriteereillä tänä vuonna meidän yhdessä valitsema tulevaisuuden toimitusjohtaja? Sepä saamme kuulla se ihan pian.